Anna tulla nyt vaan. Mä yritän keksiä lisää Sniperilla. lisää haasteita. Mä keksin joku hauska haasteen ja mä tuun kadulta taas. Kohta tulee joku helikopteri. Hani. Tankki tulee kadulta. No niin. Joo. Loppuja haaste. Koska tulee haaste. Ja kohta tulee. Mä näen sun pään tällä hetkellä. Hoida hetki. Ylös. Sekunnissa. Näet mun pään. Juu. Muuta en näe, mutta pään näen. Se on ihan mun tähtäimessä. Jossain muuta. Ja sä oot kadulla. Juu. Tai no, ei ihan kadulla, mutta tässä niinku tässä on niitä kämppiä. Missä? Susta katsottuna niinku oikea puoli tiestä. Eikä lähde. En mä ainakaan äsken nähnyt luotiin. Nyt näin. Nyt näin. Tuli jo lähellä. Ei toi ei ollut. En mä kyllä vittu. Tähtää uudestaan. Ota tähtäin pois ja tähtää uudestaan. Eikä vieläkään. Ei aukene. No kato alaspäin. Ei! Se oli paha. Mä sniikkasin tuolta koko ajan. Joo, ei ne kyllä luodit tähän nousu. Toi oli paha vittu.